Moi kaikki! Mun oli ihan pakko tulla tänne tekemään tää video, koska mä halusin jotenkin päästä kiittämään ja kertomaan kuinka otettu mä olin siitä viestien määrästä, mitä mä oon nyt saanut pari viime viikon aikana ihan niinku kaikilta tuntemattomilta ihmisiltä ja mä oon ollut niin otettu ja ne on tehnyt mut oikeesti niin iloiseksi, että mä en voi edes niinku kuvailla. Pari viikkoa sitten musta oli siis juttu Ilta-Sanomissa ja siinä mä vaan kerroin, että mitä mulle kuuluu. Ja lisäksi mä kerroin vähän mun ajatuksia siitä, kun nyt on viime aikoina käynyt paljon näitä kauheita onnettomuuksia, missä on kuollut tosi monta pientä lasta. Musta on tehty ennenkin tosi monia juttuja eri lehtiin, mutta ikinä ennen mä en oo saanut näin paljon palautetta ja siksi tää onkin ollut tosi erikoinen ja uusi tilanne mulle. Mä oon yleensä aina ihan tosi epävarma niin kuin itsestäni ja aina jos mä oon suostunut tekemään jonkun niin kuin lehtijutun, niin mä hermoilen ja panikoin, että apua mitä jos mä oon sanonutkin taas jotain ihan hölmöä tai mitä jos mun kuvat näyttää ihan kauhealta ja mä aina mietin, että mitä mä oon mennyt tekemään, kun mä oon suostunut johonkin lehtijuttuun ja niinhän mä nytkin niinku ajattelen, että voi kauhea, että nyt mä jotenkin niinku nolaan itteni, mut luojan kiitos siitä palautteesta, mitä mä oon saanut, niin siitä päätellen, niin mä en ookaan mokannut ihan täysin ja mä olin niin helpottunut. Ehkä paras viesti tai palaute, mitä mä nyt oon saanut, niin tuli opettajalta, joka kertoi mulle, että se opettaa niinku ysiluokkalaisia ja se on käyttänyt mun vanhaa lehtijuttua esimerkkinä siitä, että mitä oikeasti voi tapahtua niin kuin liikenteessä, jos ei ole varovainen. Se opettaja myös kertoi, että monet sen oppilaista on oikeasti tajunnut, että mitä vaarallista voi olla liikenteessä ja mitä voi oikeasti käydä, niin kuin mullekin on käynyt. Ja se kertoo, että ne on monesti miettinyt, että mitäkään mullekin nykyään kuuluu. Ja mä olin ihan, että vau, mä en oo voinut kuvitellakaan, että joku vois oikeesti käyttää mua esimerkkinä niin kuin koulussa. Ja että ihan oikeesti mä voisin olla esimerkkinä, että ihmiset rupeis enemmän ajattelemaan, että mitä voi käydä, jos ei ole varovainen. Mä haluan uskoa ja mä uskonkin, että kaikki mitä tässä niinku elämässä tapahtuu, niin kaikella on tarkoitus. Eli näinkin oli sitten kai tarkoitus tapahtua, vaikka mä en niinku käsitä, että miksi. Mutta siis pitää vaan yrittää niinku elää sen asian kanssa ja jos kaikella on tarkoitus, niin ehkä mä joku päivä vielä tajuan, että mikä se oli. Munhan olisi oikeasti ihan todella helppo luovuttaa ja vaipua epätoivoa ja ajatella, niin kuin, että ihan sama mitä mun elämässä tapahtuu,
Että mä voisin vaan jäädä sängyn pohjalle ja olla katkera ja vihainen ja niinku vaan luovuttaa. Mut mä oon ajatellut, että miksi mä tuhlaisin mun elämän siihen, koska eihän se tois mulle mun terveyttä takaisin, vaikka mä antaisin olla ja en niinku välittäis mistään ja vaan vihaisin kaikkia. Eihän siinä olisi mitään järkeä.